Kurpi Forest ja taukotorstai, tervehys. Sellaisia ajatuksia tänään tässä käynyt mielessä kuin nämä keskeytykset. Eli meitähän työpäivässä niin kuin keskeyttää moni asia ja tänään miettinyt nimenomaan näitä keskeytyksiä, joita tulee niin kuin puhelimen kautta. Eli meillä on siellä mitä eriskummallisempia ja yleensä useampia viestintäsovelluksia, appeja, joista tulee niin kuin kaiken näköistä keskeytystä. Ja tämmöinen pieni keskeytys herkästi vie meidän tämän ajatuksen pois siitä tekemisestä, ja sitten voi olla hyvinkin vaikeata päätyä takaisin siihen, että mitä mä olinkaan tekemässä. Plus sitten tämä pieni keskeytys voi johtaa siihen, että yhtäkkiä sä löydät itsesi tekemässä niin kuin mitä ihmeellisimpiä asioita. Ja onneksi meillä on myös nykyään näissä puhelimissa erilaisia ohjelmia. Androidiin ja varmaan iOS:ssäänkin on rakennettu niin kuin sisään jo tämmöinen ohjelma, joka tukee sun tämmöistä keskittymistä vaativaa työtä. Ja mä suosittelen vahvasti kokeilemaan näitä ohjelmia, koska esimerkiksi sä pystyt niin kuin hyvin helposti niin kuin päättämään itse, että mitkä keskeytykset tai mitkä sovellukset saa keskeyttää sua ja milloin. Ja mä ekaksi itse esimerkiksi tämän niin kuin tein työpäivän aikaiseksi niin kuin, asiaksi, mutta mä huomasin aika nopeasti sen, että hei, että miksi mä en käyttäisi sitä koko päivän. Eli mulle tulee läpi vain puhelut ja tekstiviestit. Kaikki muut pysyy hiljaa. Ja eli silloin, kun mä itse haluan päättää, että milloin mä ne viestit näen, niin mä käyn tsekkaamassa ne. Jolloin mä pystyn tekemään tämmöistä niin kuin keskittymistä vaativaa työtä niin kuin huomattavasti pidempään. Ja vapaa-ajalla se on kans ihan kiva hoitaa näitä asioita sillä tavalla, että ei sulla ole koko ajan joku siellä sua niin kuin häirittämästä, vaan sä itse päätät siitä, kuka sua häiritsee ja milloin häiritsee. Eli käy ihmeessä kokeilemassa. Auttaa työn tuottavuuteen ja mielen hyvinvointiin. Tauko tuosta kiittää. Moi!